Eli meillä erilaisia lähetäpititilanteita syntyy varmaankin siitä, että tuodaan esimerkiksi astia autolle, nostetaan se siitä jätepakkaajan astiahissillä ylös, ja sitten joskus siinä tapauksessa, kun astiassa on vaikka huono reunan, saattaa tipahtaa alas, niin siitä pitää muistaa, että seisoo auton vieressä, ettei saa sitä astiaa itsensä päälle. Niitä aina silloin tällä tippuu sieltä alas, niin pitää muistaa olla varovainen. Sitten yksi on tuolla, kun ollaan muu liikenteen seassa, niin toiset autot täytyy ottaa huomioon. Siinä kun kipataan astia, niin pitää vähän huomioida muita autoja, koska välillä ne autot tulee liian läheltä ja sit saattaa huonommassa tapauksessa niitä töytästä sitten päälle. Et siinä saa olla tarkkana. Ja sitten kun tuo kävellään paljon pihoissa ja muualla, nousta autosta ulos, niin sitten kaiken näköiset niin kuin kompastumiset ja nilkan nyrjähdykset on niin kuin yleisiä, että tämä ajatus pitää mukana siinä, kun tehdään työtä. Sitten on tietenkin yksi, jos vie astiaa vaikka mäkeä alaspäin, niin voin olla tuurilla, jos astia lipeä käsistä, niin saattaa mennä vaikka jalkakäytävällä jotain päin tai autotielle asti sitten.